Hello, hello, spoken word numero 2. Kamera heiluu, älkää välittäkää. Ei voi mitään. Töistä tulossa. Himaan menossa. Täytyy vetää sitä pienet päikkerit tossa. Ja Katsotaan sitten iltapäivällä sitten vähän bunttisalia. Olisi vähän tarkoituksena tänään rintaa ryskytellä menemään penkkiä. Vinopenkki ja probably sit vielä jotain supistavaa pegdekkiä tai ristikkäistaljaa tai jotain. Saa nähdä, mitä nyt keksii. Riippuu ihan fiiliksestä. Dietti etenee. Uusi viikko, se on maanantai. Ja mitäs tässä? Sen kummempaa. Semmoista rutiiniahan tää on. Työ, sali, koti, syö, treenaa, lepää, toista. Sama rutiini. Sillähän tää homma etenee. Kroppa tykkää rutiinista. Rasva palaa, kun toteutetaan niitä samoja juttuja päivästä toiseen, viikosta toiseen. Treenejä. Ja niin poispäin, sorry. Tässä on nyt vaan mentävä päivä kerrallaan aina eteenpäin. Sitä on turha lähteä miettimään näitä juttuja niin kuin sillä lailla, että voi kun kauhean kauan kestää vielä ja pitää olla dietillä vielä niin ja niin kauan ja näin poispäin. Sitä on ihan turha miettiä. Se ei tätä hommaa vie eteenpäin yhtään, jos kelaa vaan sitä, että kuinka pitkä matka tässä on. You know. Että ehkä parempi silleen päivä kerrallaan mennä näitä hommia. Ottaa aina tavoitteeksi jonkun viikonlopun tai tankkauspäivän tai jonkun semmoisen aika lähellä olevan jutun. Se, että jos lähtisi niinku miettiä, että tässä on vielä 14 viikkoa viinaa ja kärsimystä, niin ei tää kauheasti niinku, kauhean ylentävää olisi tää homma. Kyllä se on ehkä parempi aina näitä juttuja, niin tehdä semmoisia pieniä askelia, pienten askelten muodossa, että pysyy niinku ajatukset kasassa ja pää kasassa näistä hommista. Kyllä sitten mä tiedän sen varsin hyvin, että kuukauden kuluttua viimeistään niin rupeaa olemaan semmoinen itsemurhafiilis. Itsemurhafiilis tässä hommassa, että vielä kun on duunissa, niin se pitäisi niinku jaksaa vääntää tätä hommaa, vaan sitä rutiinia, niin se on vaan raskasta. Niin. Tähän muuta mä sanoisin. Tässä vähän käy tyhjillä. Hiilarit on sen verran vähissä, että ei oikein tähän ajatus kulkee. Mennään aina niinku ateriasta seuraavaan ja mietitään, että milloin saataisiin syö. Treenit on semmoista rutiinia sekin, että täytyy vaan yrittää saada ne jumpat aina läpi silleen kunnialla, että tulee hyvä
hyvä pumppi ja tota, saa lihaksen tota, väsytettyä. Se on jännä. Sitä jotenkin niinku peilin kautta, peilistä kun seuraa sitä hommaa. Eihän tässä niinku oikeastaan muita mittareita ole kuin vaatteet ja peili. Niin tuota, välillä on ihan ok. Näyttää ihan silleen, että on ihan kyltää tästä. Ja sitten on sellaisia päiviä, että niinku ei yksinkertaisesti niinku homma ei tuntuu, että ei tästä, niinku, tästä ei tule hevon vittuakaan. Mutta niin se varmaan menee. Niin se ihmismieli, se vaan pelaa niin kuin tälleen. Se menee vähän tämmöisenä aaltoina tää fiilis. Mutta että se on ihan niin kuin, mitä mä oon ite huomannut, että se totuus, että jos se dietti on semmoista helppoa ja niin kuin jotkut sanoo, että on niin ihana herätä aina seuraavaan aamuun, kun tietää, että on dietillä ja kuinka mukavaa tää on, niin silloin täytyy sanoa, että mennään päin, helvettiä. Se dietti oikeesti, jos vedetään sinne alle 5 rasvoihin, niin se ei todellakaan ole mitään mukavaa. Se on oikeesti sellaista henkien taistelua ja paskaa oloa ja tuskaa ja henkistä kärsimystä, että ne ihmiset, jotka sanoo, että se on niin, niin saakelin mukavaa ja helppoa ja tää on niin kiva olla dietillä, niin ne on lavalla ihan paskassa kunnossa. Se on ihan fakta. Et sen takia siellä lavalla on kourallinen niin tyyppejä niin kuin änkyrä kireenä, koska ei oikeesti niin kuin se ihmisillä ei niin kuin välttämättä edes kisaajilla välttämättä mitään niin kuin tajuakaan, kuinka kireä oikeesti niin kuin kireä on. Että sun kriteeri, jollain on kriteerit silleen, että vähän näkyy verisuonet siellä ja täällä. Mä muistan Mähösen Aki 2004 oli niin kireä, että sillä oli poskissa säikeet. Sillä meni poskipäissä säikeet. Mut se vetelikin siellä melkein kuolemaan siellä takahuoneessa, kun tota, oli niin paha olo. Et se pitää olla. Se on vaan fakta, että se on niin epäinhimillinen olotila, se änkyrän kireys, että ja se ajoitetaan vielä kaiken lisäksi sellaiseen hetkeen, että se äärimmäinen kireys ja kuivuus, niin se on sen ihan, sen voi laskea tunneissa melkein sen kireyden niin kuin huippuajankohdan. Ja se kun ajoittaa oikein sinne finaaliin, sinne kisoihin, niin lavalla nähdään niin kuin jotain uskomatonta hienoa. Tunti kisan jälkeen niin sitä voi olla nilkat jo niin turvoksissa, että tuota, sukista jää kunnon raidat siihen nilkkoihin. Et se, niin kuin, se on ajoitettava oikein ja se kireys niin se rakennetaan pikkuhiljaa sinne kohti kisaa. Ja se matka sinne niin on yleensä aika ilkeä. Että tuota, itselläni on sellainen kriteeri kuitenkin tässä hommassa, että vedetään se kireys aina joka kerta. Yritetään ainakin vetää se joka kerta paremmaksi ja paremmaksi. Ainahan on muuttujia matkassa ja kaikenlaista voi tapahtua. Että tuota, kroppa ei jostain syystä välttämättä aina toimi halutulla tavalla, mutta että se tavoite tai se teoreettinen ajatus siinä, että joka kerta tuotais paremmin paketti lavalla, niin se on kuitenkin koko ajan se blueprintti on pöydällä, että siihen tähdätään. Se olisi eri asia, että saadaan se käytännössä toteutumaan, mutta että näin. Ei mitään. Aletaan olla. Työmatka alkaa olla jo pulkassa, mennään himaa, otetaan päikkerit ja syödään ja sit hyökätään jumpille sitten tuonne Myyrin Gunto-keskukseen paras sali Vantaalla. Ei mitään, hei dudit, tää oli number 2, spoken word 2. Näitä tulee
hyvin epäsäännöllisesti jatkossa. Eli silloin kun huvittaa ja on jotain sanottavaa, nyt ei ollut taaskaan yhtään mitään sanottavaa, paskaa jauhettiin, shaibaa, niin kuin Heinonen sanoi, shaibaa jauhettiin tässä taas semmonen 10 minuuttia. Ei mitään, hei, pysykää kanavalla, käykää blogissa tsekkaa uusia diilejä, hyviä tarjouksia. Tänään heitetään hyvää diiliä kreatiinista. Olkaa messissä ja tota, käykää heittää peukkuu ylöspäin ja dude fistiin sinne tubeen ja dude army. Muistakaa olla matkassa mukana, kun Nyysis heittää posehousut jalkaa ja tota, käy posettaa kaikki muut jäbät kumoon siellä lavalla. Ei mitään, jatketaan. Moi!